No niin, täällä sitä mennään vielä. Kovaa vauhtia ja aurinko paistaa mahtavasti. Ja mä en sitä eilen sanonutkaan teille, tai en sanonut eilen tai enkä tänään vielä, niin siinä just siinä keskuskentän kulmilla, kun mä tulin kotiopäin, niin se tuli semmonen jonnelauma vastaan, että niitä oli ainakin 6, jopa 7 jonnea siinä tuli fillarilla vastaan. Mä en ymmärrä, miksei ne pysy niin kuin erossa toisistaan nyt tänne karanteenin aikana. Mutta ei siitä sen enempää. Siellä oli 6 niitä sitten. Tuli vastaan ja kaikki oli aika tiiviissä tunnelmissa. Hällä väliä tästä tilanteesta. Aika jännä asenne, että hällä väliä asenne noilla nuorilla, ainakin jonneilla on. Mutta ei siitä sen enempää, niin mä jatkan täällä matkaa. Ja tulipahan sekin nyt luikautettua videolle sitten sekin asia. Mutta nyt bengalin tiikeriä postiin, näihin kuvia tunnelmiin. Noniin, iltapäivää kaikille. Täällä sitä taas ollaan tässä näin. Täällä vähän tuulee, niin tästä mä oon kotiopäin menossa. Ja täällä sitä ollaan taas näiden graffittien luona. Ja tästä mä oon nyt menossa kotiin sitten. Jonkunlaisen lenkin tässä on saanut aikaiseksi. Ja bengalin tiikeri on heitetty postiin. Postiin on heitetty bengalin tiikeri. Ja tästä mä kävelen kotiin päin sitten, että mulla on nyt täällä ei nyt aurinko paista hirveästi täällä, mutta mulla on silti aurinko päässä, jos aurinko paistaa, mutta aika viileä täällä nyt tuulee jonkunlaisesti. Jonkunlainen tuuli täällä on, niin mä saan tästä taas jonkunlaisen lenkin, kun mä oon tässä käynyt sitten lenkillä. Ja mä oon nyt joka päivä tehnyt kunnolla niitä hauiskääntöjä nyt, että mä oon pitänyt yhtään taukoa, että jos huomenna pitäisi taukoa, että ei tekisikään yhtään hauiskääntöä lauantaina, pitäisi semmoisen lauantaina tai sitten sunnuntaina semmoisen, ettei tekisikään mitään lenkkiä tai ei kun ettei ottais mitään reeniä, kun mä oon jo kohta maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Mä oon kohta 5 päivää reenaillut tossa ja tehnyt pientä hauisjuttuja tossa, niin täytyis katsoa sitten, että niitä ei sitten hirveesti tee tossa. Kun pitäis pitää pieni taukokin sitten niistä, kun mä oon niitä nyt aika lailla tehnyt tossa, niin vois pitää pienen tauon niistä, kun pitää pitää se pieni välipäiväkin sitten. Semmonen välipäiväkin niistä, kun reenailee, niin se on sitten hyvä, mutta tänään mä vieteen kunnolla sitten ja semmoista, niin tässä sitten tästä menossa sitten kotiin päin ja tämmöstä, niin eiköhän tästä sitten saada hyvä lenkki aikaiseksi, kun täältä mennään täältä sitten. Ja tämmöstä, niin taas tulee hyvä lenkki taas, kun saatiin bengalin tiikeri vietyä ja sitten saatiin tässä vähän lenkkeiltyä muutenkin. Ja tällaista, niin saadaan tästä hyvä lenkki, tässä sitä mennään eteenpäin täällä. Täällä näin, ja tää tuuli oli kyllä aika kylmä tuuli, jos mennyt enemmän laittaa ehkä päälle, mutta kun mä en laittanut kuin tommosen niin kuin hihattoman teepaidan ja sitten tämän pusakan, mikä mulla on aikaisemminkin ollut tässä nyt ollut jo päällä, tää Lidlistä hommattu takki, niin sen mä pistin päälle pelkästään, niin enkä mitään muuta, niin jos voin ottaa vähän enemmän vaatetta päälle, niin ei tuu sitten kipeäksi tai kylmä tuu. Kun täällä on vähän tää viileä tää tuuli, että tuuli on semmonen aika viileä ilma täällä, niin ei oo semmonen, ei lämmitä nyt enää täällä lämmitä, vaikka aurinko paistaa kyllä tuolta päin, niin sieltä se paistaa aurinko, eikä se enää lämmitä niin hirveästi tässä nyt, kun tuulee aika sillain kylmästi tuulee, niin ei tuu sitten mitään sitten. Niin saadaan tästä sitten mentyä kohta sitten kotiopäin tästä, sitten tuolta se vielä paistelee se aurinko. Ihan jees. Jees sillain, että aurinko paistaa ihan kohtalaisesti sitten. Tässä sitä mennään täällä kotiopäin. Saadaan jonkunlainen lenkki tästä. En tiedä mistä kautta vai menisin. Menkö mä tosta yläkautta vai menkö mä sitten taas tosta S-Marketin nurkilta ja tikkataulujen ohi ja sitä kautta kotiin, vai meneekö mä tästä yläkautta ja sitten tuolta Tokmannin kautta ja sieltä sitten ohi, Tokmannin kautta ja sieltä ohi, Mr. Tokmannin ohi sitten, ja onko se vielä, ei on se bussi on tuolla, että menisikö katsoa on sitä tonne päin, mutta en mä tiedä jaksanko mä tonne lähtee, sinnekin on tietty matka, niin bussia katsomaan.
siinä on semmonen. Semmonen, ja mennään tästä tien yli sitten. Tästä tien yli näin. Ihan jees lenkki tästä sitten tulee, kun täältä kotiudutaan. Joo, oikein mukavaa perjantaita kaikille, ja eiköhän tästä saada, kun tää lenkki tästä ohi, niin saadaan nyt jonkunlainen lenkki tästä, kun mä lenkkeiden tästä kotiin, niin taas on käyty hyvä lenkki sitten aikaiseksi. Tämmöstä, niin kyllä se tästä pikkuhiljaa iloksi muuttuu tääkin sitten, että tämmöstä ja tommosta. Ja tossa mä huomasin, että tossa koulunkentällä niin oli nuoria pelaamassa koripalloa ja tommosta, niin ei vaan ihmiset vaan tajuu sitä, että pitäis pitää sitä välimatkaa, ja sitten pitäis olla se, että ei olla lähekkäin, kun ihmiset ei vaan tajuu sitä tässä tilanteessa olla tekemättä sitä. Ei lähikontaktia. Nyt täytyy tajuta se, että sitä ei saa ottaa, sitä lähikontaktia. Mutta kun nuoret ei tajuu sitä. Niin, mutta ei sille vaan voi mitään. Sellaista se on. Kun ollaan niin, ihminen on niin jäärä. Kun suomalaiset ollaan sen sijaan jääräpäisiä, niin tää tilanne on vähän semmonen mitä on. Mutta ei tälle voi mitään. Sellaista se on. Mutta eikö tästä vielä iloksi muuttu, että Suomi pääsee normalisoutumaan ja sitten ihmiset voi olla vähän niin kuin voi ottaa lähikontaktia. Eiköhän tää homma tässä sitten lutviinu sillä, että ei tarvitse sitten niin kuin olla sitä varomatkaa tai mitään sitten näin. Mutta eiköhän se tästä normalisoudu vielä jossain vaiheessa. Koitetaan jaksaa. Mutta nyt mä lähden tästä kipasen kotiin päin ja siitä sitten eteenpäin, niin ei tässä sen kummempaa, kun meen tästä sitten sinne. Joo, voisin keittää kahvit ja painua suihkuun ja sellaista, niin eiköhän se tästä sitten ilta taas mukavasti mene sitten. Taas on viikonloppu tulossa, eikä jät sellaista, niin eiköhän se sitten mukavasti mene sitten taas tääkin tästä. Niin. Tästä sitten täältä tuulisista ja täältä tähän.